saudara-saudara nuarin paleo kota nama res sebagai bagus sila kuayo langsung makai lah paling semestinya kalau style mau pintu nak aika samanlaista. Järjestetään ruokasalissa ja peilisalissa ja oi. Oikea saappani. No niin se on. Maakunnat on teemana ja niin niin on tapana. Merkille pantavaa tosiaan, että jokaisesta maakunnasta on etsitty onnea Suomelle. Ja saatu tuotteita paikallisten tuottajien avustamana, vaikka se aina ei ole ollut helppoa. Ei se ole niin helppoa, mutta joka tapauksessa monenlaista herkkua, kirjolohi, siika, rullia. Ja kerran laulu synnyin vaan.